kannata väittää jotakin muuta kuin mikä tilanne on, mutta aina pitää pystyä esittämään, miten tästä tilanteesta mennään eteenpäin. No nyt on jatkuvasti, voi sanoa, päivittäin melkein jonkunlaista gallupia tulee sitten, miten kohta siinä suuressa mielipidetiedustelussa huhtikuun puolivälin tienoilla toimitaan. Mä en nyt ota kantaa erikseen perussuomalaisiin eikä muihin, mutta äänestämiseen minä haluan kiinnittää siinä yhteen asiaan. Meidän yhteiskuntajärjestelmämme rakentuu edustukselliseen demokratiaan, parlamentarismiin, sekä valtakunnan tasolla että paikallisella tasolla kunnissa. Valitaan päättäjät 4 vuodeksi täysillä valtuuksilla toimimaan. Ja taas sitten 4 vuoden päästä uudestaan. Ja se on järjestelmänä maailman parhaimpia. Ja se on taannut hyvinvointiyhteiskunnan toimivuuden. Päätös pitää tehdä niissä elimissä, missä päätös pitää tehdä, ettei päätösvalta siirry kadulle tai Facebookiin tai johonkin hetkellisesti syntyvään elimeen tai tilanteeseen. Ja se takaa sen, että tulee päätökset mahdollisimman oikeudenmukaisiksi myös niiden osalta, jotka eivät meteliä pysty pitämään.